Tervetuloa takaisin tänne Golfin purkupajalle, tai oikeastaan tällä kertaa ollaan rakennuspajalla. Mie tuossa otin etulokausijat pois tuosta autosta ja kömysin tuonne auton alle. Vietin siellä muutaman tunnin poistaen tuota massaa ja totesin, että olisi kiva, jos sen saisi vaikka kyljelleen tuon auton, niin se olisi helpompaa se massan poistaminen. Ja tällä kertaa rakennellaan siis kääntöteline tuolle autolle, ja jenkkipojat on tehnyt niitä puusta, ja mulla kun sattuu olemaan tuommoista ylimääräistä puutavaraa tuolla, mikä on lojunut jo muutaman vuoden, niin katsotaan, onnistutaanko me rakentamaan semmoinen. No niin, me on tosiaan muutaman tunnin tuossa pohjaa räpeiltänyt, ja mietin, että kuinka hyvin tämä näkyy tuonne kameraan, mutta katsotaanpa tämän verran me on saanut, olikohan me tässä 2-3 tuntia eilen, ja sitä on nyt käytännössä sieltä täältä vähän raavittu. Minä vaan nyt katselin, että missä sitä ruostetta niin oikeasti on. Ja tuoltakin on vähän tuolta pohjasta kansatettu muutamista paikoista pois. Mutta tuolla on niin tyly olla tuolla alla, niin alamme ottaa nuo paneelit pois, eli ovet pois ja konepelti ja takaluku pois, niin saadaan vähän kevyemmäksi tätä autoa. No niin, muutama päivä paneelien poiston jälkeen minä olen saanut ne varastoon ja hommattua nuo minun puutavarat tuolta toisesta varastosta itselle tähän talliin, jotta minä pääsen tekemään tätä hommaa. Tuosta valkoisesta palakista on tarkoitus tehdä tähän semmoinen niin sanottu pääpalakki samalla lailla toiselle puolelle taakse, siis niin takapuolelle, ja sitten jalkoja sun muita, ja joku 10 senttiä pitäisi tulla tuo palakki täältä tavallaan kylkilinjasta ulos käsin, että kun se käännetään tuo auton näin käsin, niin se sitten ei osu lattiaan tuo kylki. Mutta me ollaan tässä rakentelemaan, katsotaan minkälainen tästä tulee. No niin, minä olen tässä tehnyt tuommoisen palasen tähän. Minä mittasin tämän palakin ensiksi tuohon, että se on ok. Se on siinä niin periaatteessa, mihin se tulee, tai siis sehän tulee niin tähän näin, mutta minä tekaisin tämmöisen kiinnikerauan tähän sen takia, että minä en luota näihin 8 millin pulttiin, että se pitäisi tämän paketin kasassa. Nyt minä voin lyödä 8 millin tai 10 millin kierretangosta tähän parruun kiinnityspisteet. Ja voin täältä alhaalta käsinkin vielä ehkä tukea sitä, jos tuntuu, että sitä pitää tukea. Mutta tämä on ihan RHS-putkea ja lattarautaa, mihin sitä rakentelin tuommoisen, ja se tulee itse asiassa tuonnekin kiinni. Tämä oli yksi tämän moottorituen rauan kiinnityspiste, niin nyt se on niin 3 pisteestä kiinni, niin luulisi pysyvän kiinni siinä. Pitäisi tehdä toinen vielä samanlainen, mutta tälle puolelle se on kohtuu paljon helpompi tehdä, kun ei tarvitse reikää alkaa tekemään. Pitää monta lattarauta vaan ja sitten alle tuo palakki.
No niin, ensimmäinen on asetettu paikalleen ja toisen tässä tehin ilman kameroita. Ja sekin on nyt paikallaan tuolla peräosassa. Sitä joutuu vielä pikkusen värkkäämään. Pitää laittaa tuo kääntöosa kunnolla kiinni ja pultata tuo tavallaan tämä osa kunnolla kiinni, että se ei repeä sitä irti, mutta muuten tuo nyt alkaisi olemaan minun mielestä sillä, että se kohtuu hyvin on nyt siinä ja luulisin, että se pysyy kenties paikallaan. Tuonne taakse. Voi olla, että joutuu laittaa vielä poikittaistuen tuonne. En tiedä kuinka hyvin tuo paneeri nyt sitten kestää. Mutta tämä talli on ihan hajotuksen kauhistus. Täällä on joka paikassa rälläkämpölyä ja täällä on sahanmuhua ja kaikkia mahdollista. Meillä on nyt tässä siivoilemaan ennen kuin meillä on seuraavaa tai oikeastaan mitään muuta tässä tekemään. Että täytyy nyt välissä pikkusen siivotakin. Mutta palaamme, kun minä on saanut siivottua. En tiedä. Ehkä se sitä kippas. Ehkä se sitä kippas, mutta en... Otetaan kaikki takkaa pois tätä. Niin kaikkein tukevia juttu olekaan. Oikeastaan tuo takapää vaan, mikä täällä nyt heiluu. Takapää on mikä heiluu. Miten pitäisikö tänne tehdä lisää tukia vielä? Vähän wobbly on. Mutta toisaalta ei se sitten kyllä yhtäkkiä lähde kyllä. On niin justiinsa, että se on oikeesti justiinsa. Uskaltaako hommaa käydä? Se on aika paljon painaa. Ei oikein pääse kunnolla nostaa. Irritanut se tavarat pois. Se ei paljon kolisi. Tiedätkö paljon sitä vielä on sitä? Kai se jonkun. Muuten on ok, mutta nyt ottaa tuo juuri tuolla vastaan. Kyllä mä voisin nyt tuottaa takaisin. Niin vaan jäisi nää alle.
Se oli siinä. Aika hyvin se sattui, ei paljon jäänyt. Ei paljon jäänyt tuota varaa tuonne seinään enää. Tällä puolellahan on tietenkin ihan reilustikin. Aika paljon se painaa, mutta aika kevyesti se kyllä kääntyy tuosta. Noniin, se on siinä. Auto on kyleillään ja pohjaa on helpompi alkaa nyt työstämään ja tämä tuntuu kohtuu tukevalta nyt, kun minä laitoin tuonne vielä tuollaiset ylimääräiset tuet, että se ei pääse kippaamaan tavallaan tänne käsin. Pikkusen tuntuu arveluttavalta tuo kääntö tuonne, mutta kun se sai käännettyä tuohon, niin kyllä tuo on sen verran tukeva laitos on nyt, että ei se sitä ihan helposti ainakaan mihinkään kippaile. Mutta ennen kuin me aletaan pohjaa tosiaan tekemään, niin minun täytyy alkaa nyt nuo puhalletutut osat maalaamaan, koska ne on ollut tässä tallissa nyt parisen viikkoa puhallettuna ja niitä nyt ei ihan hirveän kauan enempää voi piellä täällä, ne alkaa ruostumaan. Toki ne ei ole vielä ottanut itsensä yhtään sen enempää, mitä niissä oli sitä jäännösruostetta ja semmoista pintaruostetta puhallutuksen jälkeen. Me joudun kuitenkin ne käymään vielä tuolla teräsarjalla läpi nytten, tai rälläkällä laikalla läpi osat kohdat, että me saa ne niin sanotusti oikeasti kunnolla puhtaaksi. Mutta ei siinä, minun täytyy alkaa rakentelemaan tähän jonkinlainen maalauskoppero tai ainakin suojaamaan nämä, että tuo maalauspölyä ei ole joka paikka täyden ja sitten minun täytyy asentaa tuonne takaseinälle, niin suunnittelin, että mulla on semmoinen poistopuhalin, niin asennan sen sinne ja sen jälkeen meillä olisi valmiina maalaukseen nuo osat. Mutta ei siinä, tämä oli tämmöinen jakso ja tältä kertaa sanotaan morjens!